lyhyen videon pari. Nyt ollaan Motalassa ja veterundaa valmistaudutaan. Täällä yöpytään. Täällä on meidän majoitus. Täällä on Vätternin kiertäjä. Mitä Kimmo kuuluu? No hyvää kuuluu. Nyt on siellä numero paikallaan. Oi. Erittäin hyviä. Seuraavaksi laittaa kypärään. Oikea puolella. Semmonen numero. Aikoja. No niin, nyt on voima. Laittaisi tämän. Mitäs täällä sujuu? Mitä tuo kello? Mä te laitatte tuohon eteen. Pannaan numeroon siinä. No niin. Mulla onkin aurinkokello laturi tässä, niin sehän on hyvissä salmuslaturi. Millä mielellä yötä vasten? Millä? Vähän jälkeen. Mutta hyvin se menee kuitenkin. Ei vielä tiedä. Totta kai se menee. Mä laitan noin, kun ei ole. Eli siinä on lähtöpaikkoja. 19.30 lähtee ensimmäinen. Siitä sitten 2 minuutin välein. 2158 on meidän lähtö. Karsinaa pitkin. Siitä. Hello. No niin, nyt on kamat vedetty päälle. Kello on 9.26 illalla. Meillä on 21.58 lähtö. Ja lähdetään tästä näin pikkuhiljaa liikkeelle tuolle Motalan keskustaan. Sieltä on lähtö. Ja aika hyvä kööri meitä täällä on lähdössä. Ja tosi hyvä fiilis kaikilla. Nyt on tosi lämmin. Mullakin on tuuliliivi, niin kuin näkyy nyt jo päällä, mutta katsotaan, koska se pitää ottaa pois. Tervetuloa seuraamaan ja tiedetään. Lätkää meidän valot päälle jo. Otetaan tästä ne valkoiset pulverit piiloon. Niin. Juu, ei tupeen ei semmosia laiteta. Siinä on meidän lähtöloissa 2158. Sitä kohde ja kohta päästään lähteen. Katsotaan milloin hyvä tulee. Täällä ollaan Ruotsin yössä. No niin, pidettiin ensimmäinen tauko. Tässä oli 47 kilometrin kohdalla ja yötä vasten taas lähetään. Ja niin kuin näkyy, niin lamput on sytytetty ja polvilämpät ja tuuliliivi ja taas mennään. Ja tosi hyvin on mennyt. Hyvä on nyt jotain ja vauhti sen kun vaan nousee. Tosi kiva ajoa ja nyt on niin yö pimeimmillään ja siitä se alkaa sitten taas valkenee. No niin, 83 kilsaa on tullut toiselle tauolle ja seuraava tauko on 104 kilsan kohdalla ja kello on 1:30 yöllä. Vielä ei paljon väsytä. Ollaan tultu tosi hyvää kyytiä ja jalka on kyllä mennyt. Lämmin yhä ollut vielä, että siinä on se tosi erikoinen. Viime vuonna kun oltiin täällä, niin kyllä sai palella ihan kunnolla. Nyt lähdetään sitten kohti Jönköpingiin, se on 104 kilsan kohdalla. Ja siellä sitten lämmin ateria, pidetään semmoinen vähän niinku oikea huolta. Sitten vaan täytettiin pullot. Käytiin pissalle ja matka jatkuu. Aurinko ei vielä noussut, mutta ei kyllä silleen haitannutkaan, että valot on ollut ihan hyvät. Ollaan pärjätty. Noniin, sitten Jönköpingiin. No niin, Jönköping lähestyy. Pimeä on yö ollut. Puu tuolla möllöttelee ja aurinko alkaa vähän paistamaan. Seuraavaksi on Jönköpingin toi ruokailu ihan lihapullat ja perunamuusi. Matka jatkuu. Kylmin. Kohta yöstä on taitettu ja nyt alkaa lämpenä. Nyt syömään.
No niin, Jötköpingin jälkeen ollaan ajettu seuraavalle huollolle, en muista mikä tämän nimi on. On aika hyvin väkeä. Tuossa tuli kahvit juotua ja nyt alkaa aurinko pikkuhiljaa nousemaan. Ja uskon, että tästä alkaa vähän lämpenee, että varmaan hyvän kylmin hetki on nyt nähty. Kyllä tää tästä. 130 jotain ollaan ajettu. Mennään vaan. Tämmöistä täällä Vätterundalla maisemaa. Asulaatit on hyvät. Lähdetään tästä. No niin, nyt on lasagnet syöty ja ollaan paikassa nimellä HJO. Se on semmonen noin 180 kilsaa ollaan tultu. Reilu 120 vielä, noin 130. Nyt ollaan maalissa. Tuosta vähän jotain syötävää. Matka jatkuu. Matka jatkuu taas. Näissä maisemissa mennään. Perisruotsalaisen kylän läpi mentiin. Lähestytään taas huoltoa. Täällä on tämmösiä tyyppejä teidän varsilaina. Täällä ei tarvi kepsiä kyllä. Ei mitään, nyt on 200 vedetty. Viimeinen satku on vähän niinku alkanut. Tosi hyvä fiilis. Kello on 7 aamulla. Tätä nyt semmoista aikatavoitetta ei oo, mutta katsotaan, jos on vaikka ennen 12 oltais, niin se olisi ihan jees, mutta jos menee yli, ei kyllä toisaalta haittaa. No niin, huollolle päästiin. Pyörät jätettiin tuohon vähän matkan päähän. Tuollaas katsoa kartalta, missä ollaan. Tossa. Gölsburg. 3 taukoa vielä, sitten maali. Ei oo enää paljon. No niin, nyt ollaan tultu 227. Eipä tässä nyt enää paljon. Halle satku. Ja päivä sen kun lämpenee, vaatteet vähenee, että taskut alkaa olemaan täynnä hihoja ja lahkeita ja laukku kanssa. Nyt tän jälkeen on aina 2 huoltoa. En muista mikä tää huollon nimi on, mutta on semmonen ihan niinku perushuolto 1 vielä ja sitten on niinku lopussa semmonen tosi pieni. Sitten on maali, että maali hämöttää ja hyvä fiilis. Ja kohta päästä suihkuun ja nukkuun. Jeg gider heller ikke alt det piveri nede bag i. Ej, det vil jeg også sige, så nu vil op. No niin, eli toiseksi viimeisellä tauolla ollaan nyt jo paljon kuvattu. Me ollaan aika haipakkaa tultu. Yli 30 tossa on niin pitkän matkaa. Ja, mutta ei siinä ole oikein ollut järkevää mitään kuvata. Mutta nyt on otettu ihan pois, tuulilipit pois. Aurinkorasvat niskaa. Ja 18 varjossa näyttäisi nyt tuo kello. Auringossa nyt on kyllä lämmin. 1 tauko enää. Tästä ei enää kovin pitkä matka siihen ole. Sen jälkeen maaliin. Mä koitan tässä kuvata vähän lopussa, jos saisi jotain kivaa näkyviin teille. Niin. Näette millaista täällä on. Niin lämpöisen kun nousee. Viimeinen tauko tällä hetkellä. Nyt lähdetään kuule maalia kohden. Pullot vedetty täyteen taas. Lämmin on.
Koitan tossa noin kuvata vähän matkalla vielä, mitä täällä näyttää. Keli on tosi komea. Kaikki on tosi ystävällisiä toisilleen. Kyllä taas kannatti tulla tänne. Nyt maaliin päin. Meidän on maisema. Ja mitenkä tuo Ne oli nämä meidän laukut. Joo. No niin, nyt alkaa Suomi taas kutsumaan ja taustalla näkyy niin pakkaillaan linja-autoa ja me hypätään tuohon minibussiin. Lähdetään Suomeen päin. Tosiaan maaliin tuli päästyä, siitä noi kuvatkin. Ja pirun komea reissu ollut. Ja täällä oli ihan hellettä ollut paljon. Ja moni kysyy, että ensi vuonna uudestaan, niin kyllä vielä lupaa, mutta mietitään. Nyt laivaa ja puntapalloa. Tässä on nukuttu 2 päivän aikana noin 4 tuntia. Tää alkaa vähän väsyttää.